Miten sinä koit sen, kun viimeksi kun olimme siellä Italian La Scalassa ja äidiltä tippui hame, niin miten sinä olit niin kekseliäs? Kerro mamille uudelleen, miten sinä käyttäydyit sitten, kun minulta tippui se hame koko yleisön edessä? No, ei se niin kuin minua yhtään haitannut, että se on vain äiti ja se on hän. Se on tärkein se äiti. Oi. Eikö ollut kauniisti sanoa, että se on tärkein se äiti, vaikka häneltä tippui hame? Ja arvatkaa mitä? Marius juoksi! Kerro loppuun. Minä. Hän on niin kohtilias, en mennä ketään sanoa sitä, mutta hän juoksi minun eteeni. Ja kun hän oli minun edessäni, niin minusta ei näkynyt alaosaa. Joo, se oli jollain tavalla minusta niin suloista suojelua äitiä kohtaan. Joo.